Moikka ja tervetuloa toisen videon pariin. Tänään me ollaan siis Silja Sinfonilla edelleen. Eilen käytiin testaamassa buffettia jo ja tänään mennään toiseen ravintolaan. Tää ei ole mulle uusi ravintola, tää on Sushi Rafla, mikä sijaitsee tällä kyseisellä laivalla. Ihan yksi mun lemppari, mutta nyt pitkästä aikaa mennään taas katsomaan ja kokeillaan kaikkia uusia juttuja. No niin, ruoat on saatu eteen. Tilattiin siis kolme lautasellista, jonka lisäksi meillä on misokeitot, mikä kuuluu aina tähän ruokaan. Myöskin edamame ja wakame-salaattia. Nää näyttää sairaan hyvältä, ne tulee tuoreena tuolta. Tuossa, sä voit mennä vaikka katsomaan, kun niitä tehdään siinä sun nenän edessä. Ja mä oon erittäin nälkäinen ne innoissani. Käytiin siis tosiaan eilen Grande Buffetissa syömässä, heti kun astuttiin laivaan. Mä oon käynyt oikeastaan joka ikinen kerta, kun mä käyn laivalla, niin mä käyn siellä buffetissa, koska siis parastahan on se, että jos voi vaan syödä niin paljon kuin mahdollista. Ja mun ehdoton lemppari on jälkkäripöytä siellä. Ja siellä on myös tosi paljon vegevaihtoehtoja nykyään, enemmän kuin koskaan, mitä mä oon nyt nähnyt. Ja siellä on myöskin tosi selkeästi niin kuin merkitty se, että mikä on kasvista ja mikä lihaa. Itsehän mä syön kaikkea, mutta siis suosin totta kai kasvisruokaa. Ja haluan ikuistaa tämän hetken sanomalla sen, että ensimmäistä kertaa koskaan tämmöset ihan perus, kutsutaanko ne nigireiksi? Onko se nigireitä? Ihan perus nigirit, missä on siis raakaa kalaa, wasabia alla ja riisiä, niin syön ja tykkään, koska mä oon niin semmonen koostumussyöjä ihminen. Mut ensimmäistä kertaa pidän ja koostumus ei tunnu inhottavalta. Ruoat on nyt syöty. Parasta susissa on se, että vaikka sitä söisi paljon, niin kuin meilläkin oli kolme lautasellista plus edamamet ja wakame-salaatti, sulle ei tule semmoista heviä oloa siitä, koska se on tosi freesiä. Mut kiitos paljon, kun tsekkasitte videon. Toivottavasti tässä oli ruokavinkkejä sulle, kun tuut käymään tällä kyseisellä laivalla. Ehdottomasti kannattaa tulla tsekkaamaan tämä sushi-ravintola ja buffet totta kai.